läpi ilman ahdistaa. Jälleen syvältä käy Jykkarvaas, jopa kolmospelaaja menee sinne myöskin syvään. Ja pakkikin lähtee nousemaan. Ja tämä on ollut se Jypin haku nyt kotikentällä pienemmässä kaukalossa. Koko ajan aktiivinen paine, kun Rissanen karkaa. Ja Rissanen tasoittaa pelin läpiajon päätteeksi. Ottelu puolivälissä tasalukemat yhteen yhteen. Maalintekijä Rissanen myös loukkaa itseään tässä tilanteessa. Yhtä kaikki kiekko on maalissa. Pomppiva kiekko tulee Kaltevan ohi ja Rissaselle saakka. Tässä näin tulee Jussi Timosen korkea heitto. Kalteva lukee vähän väärin, ei ole kroppa edessä. Ja koukkiin siitä olisi rankkari tullut ilman tätä Rissasen viimeistelyä. Joo, no jo pahoja kiekkoja puolustajalle. Olet vähän huonossa kulmassa, joudut lähteä luistelemaan omaa maalia kohti. Ja Olkinuora lyö räpylällä toista kasvoin. Katsotaan, huomioiko tuomaristo tämän. Tässä vielä kuvakulma uudestaan. Kohta tulee räpyläkäsi. Siinä näin. Ilman muuta rangaistuksen arvoinen paikka. Ei kahta sanaa. Kyllä. Katsotaan Virran ilmettä, kun kiikari Kaukokari käy ilmoittamassa, että ei tule rangaistus. Ja siinä. Jaha, etkö anna jäähyä? Toinen lyö nokkaan. Sitten kysellään, eikö kukaan tuomareista nähnyt. Tietysti vähän ilkeä tilanne, kun kiekko menee maaliin ja sen jälkeen tämä tulee. Mutta näin taitaa olla, että tuomaristo joko ei tätä nähnyt tai sitten ei vaan näin rikkeen arvoiseksi. Vielä uudestaan Timosen nosto ja Rissanen piilosta liukuu sinne. Ja isku tulee vasta tässä. Ei tällaisia.